Santeri Saari, nyt on matsi Leki vastaan takana ja siitä tietenkin harmittava tappio päällimmäisenä mielessä, mutta miltä se tuntui hypätä askiin pienen loukkaantumisen jälkeen? No ihan hyvältä, tietenkin huomasi, että vähän pelaamattomuus jää tuntui, mutta kyllä mä uuden, että se pikkuhiljaa peli, että se lähtee parannettaan. Tänään ehkä joukkueelle vähän vaikeampi matsi ja tukkaan tuli Lekiltä tosiaan parilla maalilla. Minkälainen toi Leki oli vastustajana? No oikeastaan voisi sanoa, niin kuin, että meidän virheestä kaveri rankas, että olisi ollut edellytys voittaa peliä teitäs niin kuin sen suhteen, että tehtiin tyhmiä virheitä, päästettiin kaveri 3-2 hyökkäyksiä, 2-1, yksi läpi ja ne pitäisi karsia vaan pois, niin hyvä tulee. Sulle miesten tasolla nyt sitten tuli toi avausmaali, niin kerros vähän siitä maalitilanteesta, mitä siinä tapahtui. No sai, siinä oli irtokiekko omaa siniviivalla ja päätin nappaa sen mukaan siitä sitten ja katsoin viimeinen paino toisen laidalle ja panin silleen ja se ampui sinisen jälkeen hyvän riparivedon ja olin siellä takatolpilla ja taisin laittaa tyhjiä. Ihan hyvältä tuntui. Mites kauan sä oot odotellut avausmaalia, että onko jo ollut vähän sitä kuuluisaa apinaa selässä? No on tossa ollut jo vähän kutitellut, että kyllä tässä aika monta peliä on nyt vedetty jo, että hyvä tuli. Mites nyt, kun olet tosiaan nyt takas peleillä, niin minkälaisilla mielillä nyt sitten lähdetään Kerava-peliä hoitaa lauantaina taas jälleen HCK:ta vastaan? No totta kai, varmaan kiihkeä kamppailu tulossa, varmaan jengi tulee paljon kattoa ja ei siinä auta mitään, nyt ei päätä pensaaseen, vaan nyt lähdetään sitä kohti ja rakentaa tässä nyt muutaman päivän aikaa ja hyvä tulee.